Hyvää huomenta, Erkki Välimäki Seinäjoelta. Tuo mun otsikko antaa ehkä pikkusenkin liian rationaalisen kuvan meidän toiminnasta. Hyödyt mitataan, ei arvailla. Ei me ihan noin hyvään tilanteeseen on päästy. Ja toisaalta tuo vähän niin kuin ristiriitainenkin, että ei meillä ole kyllä ennenkään arvailtu, että meillä on vahva oikeassa olemisen perinne tuolla Pohjanmaalla. Mutta tämä on nyt lähinnä tämmöinen kehityskertomus siitä, miten tämmöinen käytännössä kaupungin johtoryhmätasoinen itseymmärrys hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä on niin kuin edennyt ja miksi se on edennyt. Tuossa on kolme vaihetta tässä meidän itseymmärryksen kehittämisessä. Ennen vuotta 2009 voi sanoa, että kaikki me hymisteltiin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tärkeyttä ja kohdattiin se erilaisissa koulutuksina ja erilaisina toimenpiteinä. Pääosin sillä sote-sektorilla, se oli sote-touhua. 2009 me sitten tehtiin ensimmäisen kerran hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen strategia. Eli tehtiin oikein tavoitteellinen paperi, tehtiin valintoja siitä, että mitä se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen Seinäjoen kaupungissa tarkoittaa. Mä olin itse sitä tekemässä yhdessä meidän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen koordinaattorin kanssa. Ja mun työ on tehdä strategioita kaupungissa ja rehellisesti voin sanoa, että en uskonut siihen kovin paljon. Mutta me tehtiin se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen strategia 2009. Mutta sitten tapahtui jotakin ja meillä alkaisi yhtäkkiä tulemaan tuloksia sitä toiminnasta. Tuossa 2009 tehtiin muutama muukin asia, eli me perustettiin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtoryhmä, joka oli kaupungin ykkösjohtoryhmä, plus sitten lisättynä muutamalla hyvinvoinnin ja terveyden asiantuntijalla. Eli se tuotiin niin kuin ylimmän johdon säännöllisten tapaamisten kohteeksi. Ja sitten me myös tehtiin monialaista työtä, eli siis kaikki kunnan sektorit lähtivät tähän hommaan mukaan. Se ei ollut pelkästään enää sote-touhua, vaan se oli kaikkien yhteistä touhua. Eli isoja muutoksia tehtiin ja tosiaan alkaisi tulemaan tuloksia. Ja muutamaa tuloksia tässä sitten esittelen, mitä on saatu aikaan. Lasten ylipaino ja lihavuus Seinäjoella. Tämä oli yksi sellainen kohde, jota lähdettiin moniammatillisesti tekemään. Se prosessoitiin, vastuutettiin ja saatiin tuloksia. Eli kuten noista luvuista voitte nähdä, 1-5-vuotiaiden ylipainoisten prosentuaalinen osuus ikäluokasta on selvästi muutamassa vuodessa saatu ja merkittävästi laskemaan. Nämä tulokset sai sitten kansainvälistäkin huomiota, eli pääsimme ihan WHO:n sivuille sitten, ja WHO nosti tätä esimerkkinä. Ja tällaisella uutisoinnilla on tavattoman suuri merkitys siihen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työn uskottavuuteen siinä kunnassa. Mä uskon, että tämä yksittäinen juttu, mikä tuli WHO:n kautta, vakuutti kaikki siitä, että hei, tässä työssähän on jotakin järkeä. Ja mä tätä viestinnän merkitystä haluan korostaa tässä työssä ja onnistumisten merkitystä. Ne onnistumiset innostaa oikeastaan kaikista eniten ja tuo uskottavuutta tähän työhön. Sitten hammasterveys. Tässä ei ihan yhtä dramaattisia kasvuja ole, mutta kuitenkin selkeästi ja todistetusti lasten hammasterveys parantunut aktiivisten toimenpiteiden ansiosta. Ja sitten vielä tupakoinnin vähentäminen, joka on tietysti ollut koko ajan yhtenä fokusalueena. Nuorten tupakointi ihan numeraalisesti, prosentuaalisesti on vähentynyt. Ja sitten saimme vielä myös tämmöistä tunnustusta, paras savuton kuntatyöpaikka 2015. Jälleen kerran tärkeä tämmöinen ulkopuolinen tunnustus sille työlle, mitä ollaan tehty. No tietenkin tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on paljon muutakin kuin nämä näin olevat asiat. Ja se on innostanut tavallaan ja johtanut siihen, että muillakin sektoreilla on toimeen ryhdytty. Ja yksi merkittävä on meidän ruokapalvelujen aktiivinen pyrkimys hankkia tämmöinen sydänmerkki
niin kuin, tavallaan laatutekijänä sitten, tai laadun tunnustuksena omalle työllensä. Ja tästä jälleen tiedotettiin, oltiin ylpeitä. Tämä oli isoilla otsikoilla paikallisissa lehdissä. Ja vielä yksi esimerkki. Työssä jaksaminen. Tämä on meidän eläkejuhlasta. Ja se, mitä kaupunki itse tekee oman henkilöstönsä kanssa, niin se on tietysti aivan keskiössä oleva asia. Ja meillä on sellainen tulos, että jos se olisi sama kaikissa Suomen julkisissa organisaatioissa, niin merkittävä osa kansantalouden vajeista olisi jo hoidettu. Eli meillä 93% jäi eläkkeelle eläkeiän täyttymisen vuoksi. Meidän henkilöstöjohtaja sanoi lähtiessä, että tänä vuonna se on 95%. Eli meillä tehdään valtavasti työtä siinä, että ihmiset saavat tehdä täyden uran ja arvostetaan sitten sitä pitkäaikaista työuraa. Ja tämän kustannusvaikutus, puhutaan sitä mittaamisesta, niin jos me mennään keskiarvokuntiin Suomessa, niin meidän budjetissa tämä on joka vuosi 3 miljoonan euron arvoinen saavutus varhemaksuissa. 3 miljoonaa euroa. Eli kyllä nämäkin asiat, kaikki asiat ovat mitattavissa olevia asioita. Sitten tähän muutokseen. Eli nyt kun niitä oli ne 3 vaihetta ja nyt sitten seuraava vaihe on se 2018 tai koska se sote nyt sitten tuleekaan. Mutta nyt kun meillä on ainakin herätty tähän HYTen tavoitteelliseen toimintaan, niin miten nyt sitten tässä uudessa tilanteessa, uudessa kunnan tehtävissä, niin mitenkä me pystytään pärjäämään siinä ja jatkamaan tätä hyvää työtä. Se vastuuttaminen on tärkeää, eli on hyvä ja välttämätöntä, että kaupungissa on henkilö tai henkilöitä, jotka kantavat vastuuta kaikki toimialat koskevasta hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyöstä, nimenomaan kaikki toimialat koskevasta työstä. Se on poikkihallinnollista työtä ja sitten se, että kun kaupungit jäsentävät toimintaansa tässä uudistumisvaiheessa, niin tämä on yksi pääprosesseista. Se on tietysti selkeä tehtäväkin, lain tuoma tehtävä, mutta se pitää myös tunnistaa selvänä pääprosessina. Ja tästä tiedosta ja mittaamisesta, niin eihän se ole todellinen ongelma. Meillähän on ihan valtava määrä tietoa. Tiedon ja myös vaikuttavuustietoa on todella paljon. Että kysymys on vaan sen tiedon arvottamisesta, sen läpikäymisestä, niiden omien painopistealueiden löytämisestä. No sitten nämä uuden kunnan, mitä se hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyö meidän näkökulmasta on nyt, kun 2018 valmistaudutaan ja koko kuntaorganisaatio uudistuu perusteellisesti, mikään ei ole niin kuin ennen, niin missä sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä tehdään? Tuossa oli esimerkkejä, vaikka nyt hammasterveydenhuolto, joka selkeästi nyt sitten siirtyy toiselle organisaatiolle. Se ei ole enää kunnan tehtävä, mutta kyllä näitä näkökulmia tähän hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyöhön, niin niitä löytyy tavattoman paljon. Yksi avainprosesseja uudessa kunnassa tulee olemaan hyvän asuinympäristön kehittäminen. Ja siinä kunnan toteuttama asuntopolitiikka on tärkeä tekijä, hyvinkin tärkeä tekijä tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyöstä. Poimin sieltä vaikka tuon sanan inkluusio. Kyllä asuntopolitiikalla pystytään huolehtimaan siitä, että meidän kaupungin eri asuinalueet, että niissä on vuokra-asumista ja omistusasumista, niissä on erityisasumista, että ne mielekkäällä, järkevällä tavalla ja inkluusioita edistäen sijoitetaan. Se on hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyötä pitkäaikavälillä. Ja totta kai yhdyskuntarakenteen tiiveys, kaikki se työ, mitä tehdään siellä, niin on tärkeää. No sitten tämä työllisyysasia, niin kuin kaikki tiedetään, niin se on asia, joka siirtyy askel askeleelta ja yhä vahvemmin kuntien tehtäväksi. Ainakin meidän kaupungissa se on ainoa kaupungin hallinto-organisaatio, joka saa koko ajan uutta henkilökuntaa. Eli sinne on sijoitettu väkeä, koska jokainen sakkomaksu, mikä sieltä menee, niin on ihan turhia euroja. Ja siellä me pystytään tekemään tavattoman tärkeää työtä työttömyyden katkaisemiseksi ja sitten, että annetaan hyviä kokemuksia työstä, otetaan siitä sitten vastuu. Asukastoiminta. Ja tässä on tärkeä asia, ei tuo pelkkä osallistaminen, vaan aktivointi. Eli meidän pitää niin kuin myös jakaa sitä vastuuta. Uudessa kunnassahan on, se on entistä enemmän kumppanuuskunta, jossa on yritykset, kansalaiset ja kunta.
meidän pitää antaa asukkaille vastuuta ja sitä kautta sitten patistaa heitä tekemään itse omaa hyvinvointiansa. Tietysti kaupunki on siinä aina mukana. Ja koulutuksen merkitys, koko elämänkaaren kattava koulutus, erityistilanteet ja ryhmät huomioiden, se jää edelleen sitten uuden kunnan tehtäväksi. Eli kaikkiaan niin tilanne muuttuu vahvasti, mutta viimeisenä Diana, minä uskon, että tämä uusi kunta, voidaan puhua uudesta kunnasta, kaikki kuntaliitokset on pikkuasioita sen rinnalla, mitä nyt tapahtuu, niin tämä uusi kunta on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta iso mahdollisuus. Kiitoksia.